Hyvää huomenta. Naaron tuossa itekseen, kun rupesin miettimään, mitä minä puhun tällä videolla, mutta lähdetään nyt liikkeelle tuosta Jeesusteluhommasta, niin kuin pilikkimässä, tai otetaan nyt yllästä ihan joka asiassa YouTubessa, sehän on nillittämistä. Kommenttiosiot ei perustu mihinkään muuhun kuin nillittämiseen. Siellä on tosi on se vakioseuraaja, kun teka kommentoi. Se on ok, se ei mitään. Se on asiallista. No, siellä on niitä eka ja toka kommentti, mutta ne nyt ei minua... Ne on miten on, mutta niin kuin yleensä semmonen pätee. Ihmisellähän ei ole netissä mikään muu tarve kuin pätee. Minä teen asiat paremmin kuin sinä. Minä olen parempi ihminen kuin sinä. Minä lämmitän mökin paremmin kuin sinä. Se on niinku kauttaalta, niin se on päteimistä. Sitten yritetään verbaalisesti olla, jotta Jeesuksia, niin ei hyvää päivää. Ja niinku pilikkivideossakin, niin mihinkä se on männys, koska kalastuksen ilo on ruvennut häviämään. Kalastuksesta on niinku hävinnyt. Minä niinku kalaoppahin kanssakin puhun, niin semmonen ilo on hävinnyt, semmonen erääminen. Se on vaan semmoista nillittämistä nykyään netissä. Eihän tosi elämässä, jos me ollaan tällä jäällä, niin ei sinne kukka. Niin kuin muutenkaan tosi elämässä, olipa asia mikä tahan, ei mulle tule kukka tulla vittu nillittämään. Koska minä sanon, että painu vittu. Ja toiseksi, niin jos me mietitään niin kuin vaikka minun isää 70-vuotias vanhan liiton kalasta, niin ei sille kukka minne tulla jäällä. Sitten, miksi sinä laitat nokkosittu ahvenen tuohon avannon viereen, koska se muuttaa sinut laserpyssyllä vittu mikrojikin kokoisen ja puuttaa avannosta alas. Että siinä sitä on niin miettimistä monelle. Minkä takia? Ja miksi Jeesustellaan? Minä en sitä niinku, en vittu tajua. Olipa asia mistä tahansa, niin se on Jeesustelua. Ja minun katsojista kommentoi pikkurillin kokoinen osa, että ei edes joka toinen, että jos sillä mietitte, että sillä on se 100 kommenttia, joka katsomiskertaa 10 000, niin ei sinne tosiaankaan suuri osa sano mitään. Ja ne, jotka sanoo, niin suuri osa niistä on sitä Jeesustelua ja sitten on ne omat vakiokommentit. Mutta tästä tullaankin siihen, tästä päivästä lähti, niin minä poistan ne kommentit kokonaan pois. Minä teen Pasi Viherahot ja nyt kun minä mietin tarkemmin, rupesin miettimään eilen illallista, niin ihan oikein. Pasikki on tehnyt ihan oikein, koska jokainen voi se itse koettaa, tehkee 4-5 vuotta vaikka videota. Ja lukeikkee päivästä päivään sitä, että se on suuri osa on pelkkää paskoa, missä pitäkää häntä. Se on nillittämistä. Minä olen parempi kuin sinä ihminen ajatuksilla kirjoitettuja. Niin lukeikkee niitä. Ja kyllähän nyt moni tietääkin, että hän on nähnyt siellä niitä, mitä se on. Niin vuodesta vuotta ja joilla kanavilla, niin sehän mennyt ihan niilo. Eihän se ole mitään muuta kuin... Sehän on ihan pasko. Siellä ei tule kuin pasko. Mutta nää yksinkertaisesti toimenpiteet, siitä tehdään loppu. No taitaa ne vitun kommentit, minä otan ne pois. Eikä se ole sensuuria. Nythän heti sanotaan, niin kuin Pasinkin kohdalla, että se on sensuuria. Sinä et kestä kritiikkiä. Mitä vitun kritiikkiä se on, kun se on pelkkää pasko. Se ei mitään kritiikkiä ole. Tehdään aina se kritiikkikortti. Kritiikkikortti vejettä essi. Sinä sensuroit. No. Eikä se ole sensuuria. Se ei ole sensuuria. Ja minä teen niin, koska minä pystyn. Ja minua ei kiinnosta niinku vittuakka se toisaalta, että mitä mieltä sitä ollaan. Ei minua kiinnosta muutenkaan muiden ihmisten mielipiteet. Tämä on nettimaailma. Nettimaailmassa asiat toimii. Ne on erilaisia sitten kuin teillä tosielämässä. Tosielämässä, että liittyypä se asia uunin lämmitykseen tai pilikkimiseen, niin ei tosielämässä, että ne minun pihalle tulee kukka mulle nillittämään, mitenkä minä lämmitän uunin tai jäällä tulee sanomaan, että mitenkä minä pilikin. Niin se on vaan tätä nettimaailmata. Jotkut elää siinä niin vitun syvällä siellä netin syövereissä, että todellisuus hävinnyt ihan tyysti. Netissä voi jää verbaalisesti heitellä tulta paskoa ja kuvitella olevansa, niin kuin, että ollaan viisaita. Mutta sitten tosielämässä asia ihan täysin toisi. Tästä syystä niin ne kommentoit lähtöä, eikä se sano kukka ennen mitään. Niin ja ei se, minua ei niin kiinnosta sekin, että kahtoko joku sen jälkeen videota vai ei. Tämä on vaan harrastus mulle. Tärkeimmät asiat on mulle täällä oikeassa elämässä, vaikka tämä on nyt oikeaa elämää, mitä tänään kuvun, mutta jokainen älyä mitä tarkoitan.
mulla on poika tuolla talon sisällä. Vauva. Sieltä ruppee löytymään perheestä ne tärkeimmät asiat, että se on yksi vitu samaa. Samaa mitä minä täällä YouTubessa tiedän, poistaako minä ne kommentit, mihinkä se johtaa, kun se ei johan mihinkään. Sen kummallisempiin juttuihin. Se johtaa vaan siihen, että kukaan ei sano sillä mitään. Ja näin. Näin se homma etenee, kato. Ja tuota... Ja se on oikeastaan niin kuin Pasiikki sanoi, niin se on helppo ihmisiä. Ei tarvitse kuin katsoa videot. Ja lähtee nukkumaan, pistetään tietokone kiinni. Pasi siirtyy seuraavaan videoon. Ei tarvii lukkea ennen sitä paskaa, mikä sillä on sillä viestikentän alta ja päteimistä ja blää blää blää. Kenenkään ei tarvii tulla sitten selittämään sinne, kun joku on sinne kirjoittanut sitä paskaa, niin selittämään alle, mitä se asia oikeasti on. Näin. Ja minäkään en jaksa, enää minä pitkä aikaa, minä en vastaan niin vähän kommentteihin nykyään. Niin minullekin se on paljon helpompaa. Minä ei tarvitse kiinnittää niitä mittaa, minä olen videon linjalla, se on sillä selvä. Kukka ei sano mitään. Näin. Jos joku haluaa tulla sanomaan, niin voi tulla sitten sanomaan päin nuomaan asiat ja voi katsella siinä, että kumpi on verbalisti vahvempi. Hei hei!